Rakas mielenterveyteni, tänään pääsemme jakamaan kateuden tunteita siskoni kanssa, jotta emme kasvaisi katkeriksi, pahansuopaisiksi vanhoiksi eukoiksi. Ei sillä, että vanhenemisessa tai eukoissa olisi siis mitään pahaa. Hei, minä olen Pinja ja tämä on päiväkirja. Ei kun oikeastaan tänään kirjoitamme päiväkirjan sijasta ystäväkirjaa, mutta edelleen mielenterveyttä käsittelevistä aiheista. Kiva, että liityit seuraamme tänään. Ennen kuin päästään itse aiheeseen, haluan muistuttaa, että minä tai siskoni ei olla minkään alan asiantuntijoita. Tämän pohdinnan on tarkoitus toimia vertaistukena ja herätellä ajatuksia. Muistathan hakea apua terveydenhuollosta, jos tunnistat omassa mielenterveydessä ja jaksamisessa haasteita. Jakson kuvauksessa on lisäksi linkki Mieli ry:n matalan kynnyksen palveluihin, joista voit löytää keskusteluapua. Eli tänään on ensimmäinen ystäväkirjajakso tämän päiväkirjan väliin. Ja mä ajattelin, että tämä sopii tähän kiellettyjen tunteiden teemaan aika hyvin, tämmöinen kateus. Ja totta kai, kenelle mullekaan mä olisin ollut niin paljon kateellinen kuin mun siskolle. Joten hän on täällä tänään mun kanssa höpöttelemässä aiheesta. Hei Sonja! Hello! Ihanaa olla täällä. Tää on mun ensimmäinen kerta podissa, joten tää on suuri kunnia olla varsinkin tässä. Mä olen innoissani. Molemmat ehkä vähän jännitetään. Joo. Kyllä se tästä. Mä ajattelin, nämä ystäväkirjajaksoja tulee todennäköisesti jatkossakin lisää, niin näihin tämmöisen teeman, että nyt tiedätte, että Sonja on mun sisko, mutta vähän niin kuin lapsena oli ystäväkirjoja ja siellä oli niitä kysymyksiä, mihin vastata, niin samanlaiset setit, tai no ei ihan samat kysymykset, ei kysytä sun osoitetta ja puhelinnumeroita, mutta vähän samantyylisiä kysymyksiä aina tähän alkuun otetaan. Ja näistä sitten tulee vielä semmoinen koonti sinne mun IG:n storyn puolelle. Mut joo, tässä olisi nämä kysymykset, niin okei, ensimmäinen on ihan nimi, mutta se nyt on tullutkin. Eli Sonja on kyseessä. Ja sitten sen jälkeen mä haluaisin tietää, miten sä kuvailisit itseäsi? Siis tää on semmoinen kysymys, että tätä kysytään, tai kun jos tää tulee vastaan, niin mä menen ihan lukkoon. Mä silleen, että kuka mä oon? Niin millainen mä oon? Mutta sit mä rupesin miettimään, niin mä sanoisin, että mä oon luotettava, huumorintajuinen ja semmonen rohkea, joka uskaltaa silleen kokeilla uusia juttuja ja ottaa ehkä riskejä. Silleen mä ehkä kuvailisin. Meillä on täällä myös äänittämässä meidän Nori, joten pahoittelut, jos täällä välillä kuuluu tämmöistä rapinaa. Hän nyt haluaa tulla tänne sohvalle meidän kanssa. Meillä on apulainen. Katsotaan, onko vielä puremisfiilistä. Joo, mutta toi on tosi vaikea kysymys, että miten kuvailla itseä. Mä en halunnut semmoista, että kerro itsestäsi, että sä oot opiskelija ja tälleen, koska niinku, ne on ihan kertoo ihmisestä, mutta aika tyylisiä loppujen lopuksi. Niin ne on. Mutta mäkin kyllä allekirjoittaisin hyvä. Joo. Sitten seuraava, lempiasia arkipäivissä. Ehdottomasti koulun tai yliopiston hyvät ruuat. Toi on kyllä, kun ei itse jaksa laittaa. Niin. Älä! Jep, siis se on halpaa ja se on oikeasti hyvää. Siis siellä niin on kaikkea. Niin on. Niin, ja se vaihtuu joka päivä. Niin se on kyllä. Joo, no hyvä. Lopetetaan tää jakso sit silleen, että sä ehdit ennen luentoa käydä syömässä. Joo. No niin. Seuraava on minulle tärkeää on. Mikä on sulle tärkeää? No mulle tärkeää on ehkä saada elää semmoista niinku oman näköistä elämää. Joo. Ja sitten, no totta kai läheiset. Mutta mietin, että läheiset on semmoinen, jonka kaikki vastaa. Joo, niin mä halusin keksiä jonkun toisenkin jutun. Mutta ehkä just semmoinen, että uskaltaa niinku tehdä just niitä juttuja, mitkä on itselle tärkeitä. Ja sitten myös niinku uskaltaa tsempata muita tekemään niitä juttuja, mistä toinen tykkää. Niin varmaan se. Joo.
no mikä sulle sit on tärkeetä? Tai siis niinku, tavallaan, että mitkä on semmosia juttuja. Niin. No mä sanoisin silleen, niinku, että itsensä ilmaiseminen ainakin eri tavoilla. Esimerkiksi vaikka pukeutuminen. Totta, sä pukeudut kyllä ihan tosi kivasti. Mä oon aina silleen wow. Oikeesti kun ite jaksaa vaan laittaa jotkut renttavaatteet päälle. Niin siis, tänäänkin Sonjalla on tommonen ihana hame ja kauluspäitä ja kaikkea. No, kiitos. Siis sit tulee niin hyvä fiilis, kun tiedätkö, panostaa ja sit tietää, että okei, tää on nyt hyvä fit. Mä ymmärrän sen tunteen, mä en vaan jaksa nähdä sitä vaivaa. Okei, mä ymmärrän kyllä tonkin. Joo. Joo. Ja sitten no ehkä silleen myös omat harrastukset tai niiden kautta semmonen, niinku, että uskaltaa just vaikka kokeilla semmosia juttuja, mistä luulisi, että ehkä tykkäisi, sitten löytää semmoisen niinku oman jutun. Joo, niin. Totta. Ne on aika tärkeitä. Okei, seuraava onkin, että minä olen taitava. Mä laitoin tähän, että hukkaamaan tavaroita. Mä ajattelin, että olisi semmoinen positiivinen asia, mutta sit... Niin mäkin ajattelin aluksi, mutta sitten mä niinku mietin, että mikä on läsnä jokapäiväisessä elämässä. Ja siis se on se, että mä lasken niinku kännykän johonkin, sit sekunti mä oon silleen, missä mun kännykkä on. Joo, sama. Me aina Nikon kanssa editään täällä mun kännykkää. Joo. Mä en ymmärrä, mikä siinä on, mutta joo, tavaroiden hukkaus on kyllä. Joo. No niin, sä oot taitava jossain. Jos mun pitäisi sanoa, niin mä ainakin sanoisin, että sä oot, taitava tanssimaan, mutta siis se on niinku tavallaan semmonen, mutta sä oot myös taitava kuuntelemaan ja olemaan semmonen, tiedätkö, empaattinen vähän silleen. Niin kuin, oi, ihana kuulla. Siis ihanaa, mä toivon todellakin, että ihmiset on mieltä. Kyllä, siis joo. Ihanaa. Viimeisenä suurin haaveeni on... Mun suurin haave on, tai ainakin yksi niistä, on päästä esiintymään niinku isoille lavoille ja ehkä ensisijaisesti silleen just tanssin merkeissä. Että se olisi niin ihanaa esimerkiksi olla just taustatanssijana jollekin artistille. Että vielä joku päivä mä oon siellä. Joo, mä muistan, että sä oot ehkä tästä aika pitkään haaveillut. Mä oon. Ja silleen, että mä en ole ihan varma, että mitä kautta mä voisin niinku päästä sinne asti, mutta kyllä mä teen sen vielä. Joo. Mutta sä harrastat ja silleen niinku just siinä, että pyrit niinku paljon niinku erilaisiin tanssiryhmiin ja tanssimaan, niin kyllä mä uskon, että kyllä se elämä kuljettaa. Kyllä mäkin uskon näin. Joo. Jep. Kiva, että Nori on koko tämän ajan niin pureskellut mun käsiä. Mä yritän sille saada tästä tämmöisen purulelun, mutta... Oi ei, toivottavasti ei tunnu hirveältä. Joo. Mä yritän silleen, että siitä ei pääsisi niin paljon ääntä, mutta ehkä se tässä vielä rauhoittuu. Toivotaan. Joo. No niin, nyt kun on saatu tämmönen esittely alta pois, niin itse aiheeseen. Meillähän tänään on aiheena siis kateus. Ja koska Sonja on täällä, niin erityisesti sisarkateus. Jep. Koska kenelle muulle mä olisin ollut niin kateellinen kuin muumalle siskolle. Samat sanat. Joo. Mutta ennen kuin päästään niihin asioihin, niin mitä sulle tulee mieleen sanasta kateus? Mulle tulee ehkä mieleen just silleen, että jollain toisella on vaikka jotain, mitä sä itse haluat, tai että se on paremmassa asemassa, mitä sä itse oot. Et ehkä siinä tulee osittain myös semmonen niinku huonommuuden tunne jollain tavalla itselle. Että silleen, että no mä oon nyt vähän huonompi, kun mulla ei vaikka ole tolleen, tai mä en vaikka osaa tehdä noin ja näin. Mutta toisaalta se voi olla myös semmoista vähän niinku ihailua kautta kateutta. Silleen, että sä ihailet ja sä ajattelet, että vitsi mäkin pystyn tohon. Että jos toi pystyy, niin mäkin pystyn. Tai sitten kateus voi myös olla semmoista katkeruutta, tiedätkö, että sit oikeesti jää vellomaan siihen. Joo, ja semmoista niinku, että sit melkein alkaa toiselle haluamaan pahaa. Että niinku just semmoista katkeruutta nimenomaan. Mäkin ajattelen, että kateus voi olla silleen hyvä ja huono asia. Ja en mä tiedä, ehkä
se on silloin erityisen huono, jos se yrittää vaan kieltää. Niin. Koska sit se jää vaan silleen jotenkin jäynäämään taustalle. Joo, silleen, että ei halua uskoa, että on niinku kateellinen. Niin, koska ei se sillä niinku kuitenkaan lähde pois. Ei. Joo. Mullekin tulee just niinku mieleen tommonen, niinku, että haluu jotain, mitä toisella on. Joo. Et mä mietin sitä, kun mä vähän tutkiskelin tätä aihetta, että kateus voi toisaalta olla myös tosi hyvä semmonen niinku itsetuntemuksen väline. Että tiedätkö, kun sä huomaat, että sä oot jollekin kateellinen ja sitten sä ehkä huomaat, että mistä sä oot kateellinen, niin se ehkä myös kertoo tavallaan, että mitkä asiat on sulle itsellesi tärkeitä ja mitä sä haluaisit elämään. Että tavallaan siitäkin on ihan hyötyä. Niin on. Niin. Kyllä on. Ja se just, että niinku, useinhan se kumpuaa just semmosesta jotenkin, en mä tiedä, riittämättömyyden tunteesta. Niin. Tai jotenkin silleen, että itse on jotenkin huonompi ja haluaisi olla niinku, Just, niinku parempi. just silleen, että niinku ehkä on epävarma jostain jutusta ja sitten kun vielä huomaa, että okei, nyt tuolla toisella on toi niinku paremmin, niin sit se tunne voi just tulla siitä. Ja sitten mä oon myös miettinyt, että mikä on niinku kateuden ja mustasukkaisuuden ero. Totta. Jotenkin se mulle tulee aina tästä ekana mieleen, koska mä huomaan, että mä välillä käytän niitä termejä vähän silleen niinku... Totta, koska ne on vähän silleen samankaltaisia. Niin. Mutta hänkin mä löysin semmoisen yhden määritelmän, mikä Joo. oli silleen, että kateus kohdistuu siihen, mitä niinku toisella on, minkä sä haluisit itsellesi. Ja mustasukkaisuus on taas sitä, että sä pelkäät menettäväsi jotain, mitä sulla jo on. Vähän niin kuin ihmissuhde, että mä ainakin tiedän sen fiiliksen, kun somesta katsoo jotain semmosia kavereita, ihan vaikka läheisiä ystäviäkin, jotka on viettämässä aikaa jotenkin toisten ihmisten kanssa ja niillä on hirveän kivaa. Totta, niin mulle tulee ainakin semmonen niinku, se on tavallaan ehkä mustasukkaisuutta, mutta semmonen pelko, että nyt sillä on hauskempaa noitten ihmisten kanssa ja se ei niinku enää halua olla munkaan. Joo, just silleen, että ehkä se nyt hylkää mut, että mä oon semmoista tylsää seuraa ja se on vain noiden kanssa. Niin. Joo. Niin mä ainakin tunnistan semmoisen, niin mun on vaikea sanoa, että onko se niinku kateutta vai mustasukkaisuutta, koska tavallaan mä oon kateellinen siitä, että niillä on kivaa ja mä haluaisin, että mullakin olisi kivaa. Niin. Mutta sitten tavallaan mä oon mustasukkainen siitä, että mä pelkään, että mä menetän sen ihmisen. Totta, että ne kyllä kulkee silleen käsi kädessä aika hyvin. Totta. Jep. Mutta ehkä just, no joo, ehkä tähän niinku sisarkateutenkin liittyen, niin se voi olla tavallaan vähän niinku molempia. Kyllä, koska niinku ehkä pelkää, että menettää sen, mitä on niinku itsellään, mutta toisaalta haluaisi myös sitä, mitä toisella on. Joo, mä kyllä veikkaan just, että siinä on molempia ihan pakostikin. Jep. Että pitää suojella niitä omia karkkeja. Just niin. No eikä se ei ole ihan mustasukkaisuutta, mutta kuitenkin. Joo. Sitten ennen kuin vielä päästään siihen itse sisarkateuteen, mistä me ollaan oltu kateellisia, niin mä mietin sitä, että minkä takia on niin vaikea jotenkin myöntää olevansa kateellinen. Tai mä ainakin muistan pohjustuksena, niin mä ainakin muistan sen kerran, kun mä ensimmäisen kerran niin sanotin, että mä oon kateellinen. Niin. Mä olin siis kateellinen siitä, kun yksi mun tiimikaveri niin kuin fitness-maailmoista niin pärjäsi tosi hyvin sen ihan ensimmäisissä kisoissa. Se saattoi tylivoittaa tai jotain. Joo. Ja mä olin siitä jotenkin hirveän kateellinen, koska mä muistan, että mä olisin niin kovasti halunnut myöskin pärjätä mun ensimmäisissä kisoissa ja ne ei mennyt niin hyvin, mitä mä olisin halunnut. Niin mä olin jotenkin tosi kateellinen siitä sen toisen niinku sijoituksesta myös, mutta myös niinku sen toisen semmosesta niinku onnistumisesta tavallaan, koska halusi itse sen onnistumisen tunteen. Sanoiko sä siitä silleen ääneen, että sä oot kateellinen? Joo. Mutta enhän mä oo sille ihmiselle sitä tietenkään tietenkään sanonut. Mutta ei me oltu myöskään niin läheisiä. Mutta siis mä puhuin mun toisen hyvän ystävän kanssa puhelimessa silloin. Ja niin kuin me puitiin tätä aihetta. Ja siinä mä sanotin sen ensimmäistä kertaa, että mä oon kateellinen. Ja musta tuntuu ihan kamalalta ihmiseltä, kun mä oon kateellinen. Koska en mä niinku toivo sille ihmiselle, sille niinku voittaneelle ihmiselle mitään pahaa. Mutta musta tuntuu, että mä oon jotenkin paha ihminen, kun mä oon kateellinen. Joo, mä luulen, että just toi on se, että miksi sitä on vaikea jotenkin myöntää, on silleen, että tuntuu just, että nyt mä oon niinku paha ihminen, kun mä sanon tän, että mä oon niinku kateellinen. Että periaatteessa sitten, jos vähän niinku esittäisi, että ei ole ikinä kateellinen, niin onko sit niinku parempi kuin muut? Tai silleen vähän niinku, että mun ei vähän tarvii olla silleen kenellekään kateellinen. Niin. Ja näin. Mutta joo, toi
toi on vaikea sanoa ääneen. Niin on. Ihan super vaikea. Ja siis kun mä oon ensimmäisiä kertoja esim. Terapiassa tuonut esille sen, että mä oon sulle kateellinen, niin mun piti pohjustaa sitä tosi pitkään silleen, että Sonia on mulle tosi rakas ja en mä toivo sille mitään pahaa ja mä oon iloinen, että sillä on ollut vähän erilainen lapsuus kuin mulla. Niin. Joo, mutta silti se oli niinku silleen, niinku, piti pohjustaa tosi paljon. Et ei voi suoraan sanoa. Niin, että silleen, niinku, että en mä oo paha ihminen, et uskokaa. Jep. Tavallaan, mutta joo, että sen mä niinku jotenkin, niin. Mutta siitä on tosi hyvä kyllä puhua ääneen. Niin, koska siis mä luulen, että ihan jokaisen ihmisen elämässä on jonkun verran kateutta. On. Et vaikka se olisi semmosia pieniäkin asioita, tai sitten vähän isompia, mutta et niin kun, jotenkin se, että siitä poistuisi se, että on niinku paha ihminen. Niin, jep, koska ei se tarkoita sitä ollenkaan. Niin ei. Ei yhtään, niin se on vaan parempi, jos sen niinku sanoo ja sitten ehkä jatkossa sitä on helpompi sillä lailla käsitellä. Niin, kun just se, että sit kun sen sanoo äänen, niin sit pystyy vähän käsittelemään sitä, että okei, mistä? Niin kuin mistä on kateellinen sen toisen ihmisen elämästä. Ja voisiko sitä niin kuin omaa elämää sit saada jotain kautta. Että se ei vaan niin kuin kehkeydy tavallaan semmoiseksi niin kuin vaan ylipäätään semmoiseksi jotenkin näkee sen toisen. Tai siis mä jotenkin huomaan sen, mä en tiedä liittyykö se tähän, mutta jotkut niin kuin ihmiset niin kuin vaikuttaa sille jotenkin tosi ärsyttäviltä. Tiedätkö, semmoiset, mitä et vielä tunne kovin hyvin. Vaikuttaa jotenkin tosi silleen, niin kuin, onpas toi vähän bitch. Niin, jotenkin silleen, koska niin kuin, mä mietin, että onko sen taustalla vähän silleen, että se mun mielestä näyttää jotenkin hyvältä tai näyttää onnellista. Eli esimerkiksi jotkut kaveriporukat, jotka nauraa jossain. Joo, siis mulla on ihan samanlaisia kokemuksia ja mä oon ajatellut, että mä oon ihan hirveä, kun mä ajattelen silleen. Että just jos mä näen jonkun tosi vaikka kauniin tyypin, josta mä ajattelisin, että vau, toi on hyvän näköinen, sit mä saatan ajatella, että mut toi kyllä vaikuttaa vähän ärsyttävältä vaikka. Ihan kamalaa, mutta niinku, se on just sitä kateutta. Niin, mä mietin just, että onko se vähän sitä niinku, että jotenkin haluaa olla silleen, että joo, tuolla ihmisellä on kaikki tommosia juttuja, mitä mä itse haluaisin. Niin. Mutta se on varmaan tosi hirveä ihminen sitten. Jotenkin, että sit se ei olekaan niin hyvä. Niin, että sitten tavallaan pitää jotain kautta niin jotenkin tuoda se ihminen alas vähän niin. Jep, ja mä veikkaan just, että vaikka vihapuhe liittyy tohon aika vahvasti. Että niinku kadehditaan ja sit painetaan niinku alas. Joo, se on varmasti paljon sitä. Jep. Mut sit mä yritän kans yleensä miettiä, että jos mä oon niinku jollekin kateellinen, niin onko se silleen, että sit mä voin itse vaikuttaa sit siihen asiaan ja niinku vaikka saavuttaa sen, vai onko se just vaikka joku, mihin mä en voi vaikuttaa, vai jonkun toisen ihmisen joku ruumiin rakenne sillai, että sit mun pitää vaan vähän niinku hyväksyä se. Ja silleen... Kiva. Toi on just toi niinku ikävien tunteiden tai niinku vaikeiden tunteiden kohdalla, kun joku on silleen, no sen kanssa vaan pitää niinku elää. Niin, silleen it is what it is. Yep. Niin sit on vaan silleen ok kiva. Mut siis tottahan se on. Niin. Et niinku... Silleen, että onks mä vähän niinku turhaa kateellinen, että ei niinku vie mua mihinkään. Niin, mutta toisaalta vaikka sä olisit turhaan kateellinen, niin eihän se vie sitä tunnetta niin, pois. Niin, että se tunne on ihan aito kuitenkin. Niinpä. Niin. Jep. Toipa. Niin. Joo. Haluatko sä aloittaa, että mistä sä oot ollut mulle kateellinen, vai aloitaks mä, että mistä mä oon ollut sulle kateellinen? No mä voin vaikka aloittaa. No niin. No jos mä mietin just meidän lapsuutta, niin mä mietin aina, että sä oot semmonen iso ja cool. Koska meillä on niinku 4,5 vuotta ikäeroa kuitenkin. Joo. Niin kyllä se niinku lapsena silleen vaikutti aika isosti. Joo. Ja varsinkin kun sulla oli just kavereita kylässä, niin mä olin semmonen ärsyttävä, joka aina yritti tunkea mukaan. Mutta se johtui siitä, koska mä vaan niinku ihailin teitä ja toisaalta oli vähän kateellinen teidän jutuista, että mitä te teette. Koska te olitte vaan niin siistejä. Etääkö näin? Kukaan muu ei ajatellut tolleen. Mä oon kuulee. Joo. Ja no sitten ehkä sit vähän myöhemmin tuli se just kun sä menestyit kuitenkin koulussa ja harrastuksissa mun mielestä niin kuin tosi hyvin ja niin kuin sä teitkin. Niin sit mä rupesin just vertailemaan itteeni ja just miettimään, että no en mä oo noin hyvä. Ja tiedätkö, mä pelkäsin sitä just, että opettajatkin ajattelee tolleen. Joo, kun käytiin samaa lukioa ja yläaste ja kaikki, niin jep, kyllä. koska kaikki tuntee toisensa siellä. Niin
ihan varmasti silleen ne vertailee vaikka silleen sisaruksiin. No siis kyllä ihan väistämättä. Niin. Niin kyllä. Niin se oli kyllä yksi. Ja mä mietin silleen, kun sä olit vaikka lukiossa ja mä en vielä ollut. Ja sitten, että sä käytit tosi paljon aikaa just koulun käyntiin. Ehkä vähän liikaa. Niin mä muistan, että mä ajattelin silleen, että onko se tollasta. Tiedätkö, että onko lukio noin vaikea? Tai että sitä pitää niinku noin. Mutta sitten toisaalta mä ihailin sitä silleen, että sä niinku jaksat panostaa, että mä en lue ikinä kokeisiin, mutta sä niinku... Joo. Mä ehkä luin vähän. Niin, mutta sitten jälkeenpäin kun miettii, niin eihän mä ollut niinku ollenkaan perillä vaikka, että miten sulla vaikka menee niin. ja näin. No en mäkään ollut. Niin. Mä vaan juoksin kaikkea pakoon. Niin. Ja en mä tiedä, musta tuntuu, että no ehkä siihen just riippuu tai liittyy se, että kun sä oot niinku vanhempi, niin musta tuntuu, että sä niinku osasit tehdä kaikkea. Okei, tähän tullaan vielä myöhemmin. Joo. Musta tuntuu, että sä esim. Autoit mua kaikessa, josta olen erittäin kiitollinen vieläkin, ja koska sä edelleenkin autot mua kaikessa. Mut niin musta tuntuu, että ihan sama, niinku mikä ongelma vaikka mulla oli, niin sit sä osasit kaiken. Ja sit mä vaan mietin silleen, että miksi mä en osaa. Okei, no mä en tiedä, että sulla ei ole sit ollut hirveän vaikeita ongelmia. Ne on ollut yli jotain matikan tehtäviä. No, ne tuntui silloin isoilta no siis jutuilta. Joo, kyllä. Jep. Mutta noi oli semmoiset jutut, mitkä niinku mulla tuli mieleen ainakin. Mutta on jännä, koska tossa tulee just se tavallaan se niinku... Tavallaan on kateellinen sille mielikuvalle, mikä toisesta syntyy, eikä niinkään sille todellisuudelle, mikä siellä taustalla on. Mutta silleen just, kun niitä ei ehkä osannut erottaa, ja ne oli silleen niinku vaan yksi ja sama. Joo, ja eihän mä myöskään osaa. Tavallaan niinku, nyt lähdetään vähän filosofiselle linjalle, mutta siis periaatteessa ainahan me oletetaan niinku toisen kokemusmaailmaa. Niin. Että vaikka se sanottaisi meille sitä, niin eihän mä voi oikeasti tietää, miltä toisesta ihmisestä tuntuu, koska mä en ole sen pääsisällä. Nimenomaan. Niin ainahan se perustuu jonkunlaiseen oletukseen. Niin, että sä näet vaan sen niinku ulkokuoren, että mitä se vaikka tekee tai näin. Niin, niinpä. Jep. Mut just no mä ymmärrän, noi on semmosia varmasti, mistä... Jep, mut tässäkin sekoittu varmasti se niinku ihailu ja kateus. Semmonen, että mä oon aina niinku ihaillut sua ja kattonut ylöspäin kaikkea, mitä sä teet. Oikein aina kannatan, mut siis... Mut kuitenkin, niin sitten se ihailu ja se kateus ehkä jollain tapaa sit silleen sekoittuu, että vitsi mäkin haluan niinku olla tollanen. Niin, mutta tossa just tullaan vähän siihen, niinku, että se kateus voi olla tosi tommoista... Niinku, motivoivaa. Niin, ja ihailun kaltaista. Kyllä, ihan ehdottomasti. Ja varmaan riippuu vähän ihmisestä ja ihmisen niinku tavasta suhtautua asioihin. Jos on semmoinen, tiedätkö, että voi itse oppia asioita, jos vaan niinku panostaa niihin, niin silloin se on ehkä kateutta, semmoista ihailun niinku sekasta kateutta. Mutta sitten jos on itse vähän silleen, niinku, että no en mä vaan osaa ja toi on vaan niinku luonnostaan parempi tai jotain, niin silloin se ehkä voi kääntyä vähän semmoisen katkeran niinku puoleiseksi. Joo. En tiedä, tääkin on vaan mutuilua. No siis koko hommahan tää on, koko mun body on pelkkää mutuilua. No, siis... Ihan hyviä pointteja kyllä. Joo. No ja aika semmosia isoja teemoja. Niin on. Niin on. Joo. Onko sulla sitten jotain, mistä sä oot ollut mulle kateellinen? Niitähän löytyy. Tuo on oikeesti niin hassua, koska en mä ikinä ajatellut, että sä olisit ollut mulle kateellinen. Niin oikeesti. No siis eihän mä niitä varmaan silleen niinku tietoisesti. Tavallaan silleen niinku, no en mä tiedä, ehkä jollain tasolla, mutta tälleen vasta niinku myöhemmin on alkanut silleen niinku jotenkin miettiä ja sanottaa sitä kokemusta. Mut joo, olen ollut kateellinen. Tell me more. No niin. Mä en myöskään haluaisi tässä jaksossa roostata hirveästi meidän perhettä. Tässä on semmonen disclaimeri tähän alkuun. Mulla tuli kans sama mieleen, kun mä mietin tätä aihetta. Joo, koska siis mutta siis kun mä tähän aiheeseen vähän paneuduin, niin sehän on tosi ymmärrettävää, että koska meilläkin kun on se 4,5 vuotta ikäeroa, niin me tavallaan ajoitutaan hyvin eri niin kuin elämäntilanteisiin niin kuin meidän porukoiden kannalta. Eihän mä voi tietää, mitä siellä on niin kuin taustalla ollut meneillään. Että siellä voi olla ihan hyvin semmoista niin kuin stressiä vaikka eri lailla
jotain rahahuolia tai jotain tämmöistä, mikä on niinku ollut eri lailla tavallaan sun syntymän ja mun syntymän kohdalla. Plus sitten se, että kun sä synnyit, niin mä olin jo olemassa. Niin tavallaan, että kyllä se välttämättä niinku... Joo, kaikki vaikuttaa kaikkeen. Niin. Mutta tähän päästään ehkä ensimmäiseen, mistä mä olin vähän silleen niinku ehkä pelkäsin sitä jotenkin. Ehkä se oli mustasukkaisuutta sitten enemmän. Mutta ennen kuin sä olit edes syntynyt, niin mä olin äitille silleen, kun äiti oli joskus niinku viimeisillä raskaana, niin mä olin vaan silleen, en mä tarvii pikkusiskoa. Oikeesti? Joo. Mä olin ihan silleen, tää on ihan hyvä, en mä tarvii. Ei vitsi, toi on hyvä. Joo. Mä varmaan pelkäsin tosi paljon sitä semmoista niinku mun jotenkin huomion, niinku tavallaan muhun kohdistuvan huomion niinku heikkenemistä, jotenkin vähentämistä tai niinku kokonaan, että se olisi jäänyt. Ihan varmasti, koska sä olit kuitenkin ainut lapsi ennen sitä ja ei ollut niinku muita periaatteessa vähän niinku kilpailijoita ns. Niin, ja kyllä se huomaa meidän vanhoista kotivideoista, kun sä jotain taannossit ja laulet, mä oon siinä vieressä silleen, itse mun kuvaa mua. Joo. Sitten mä tuusin kameraa eteen silleen, mua. Joo. Ja kyllä se on siellä silleen, niin kuin, että jotenkin kaipas sitä huomioon. Niin kuin. On toi ihan ymmärrettävää. Mä luulen, että aika monilla sisaruksilla on ollut toi ihan sama. Että niinku, no varsinkin jos on niinku 2 tai enemmän, niin sit aina se uuden syntymä voi olla just silleen, että no nyt niinku kaikki huomio ei olekaan enää mussa. Ja silleen, että sä joudut jakaa se ja sä joudut jakaa vähän niinku sun vanhemmat myös. Niinpä. Ja just se, että se kateus ehkä niinku pohjimmiltaan liittyy siihen, että toista niinku rakastetaan tai jotenkin siitä välitetään niinku enemmän kuin musta. Koska mä luulen, ja tää oli joku Ylen haastattelu, jonka nimeä nyt en muista, mutta laitan jaksoon sen linkin. Niin siinä oli joku psykologi. Tää on tosi hyvä, kun mä oon vaan silleen joku psykologi jostain artikkelissa. Mutta siis se oli silleen, että eniten ihmiset kokee kateellisuutta nimenomaan toisen onnellisuudesta. Koska se on ehkä semmonen ehkä isoimpia juttuja, mitä ihmiset elämässä jotenkin tavoittelee. Niinpä. Niin ehkä siinä just, että on jotenkin siitä huomiosta ollut kaikista eniten kateellinen. Joo. Koit sä sitten, että sit mun syntymän jälkeen se huomio meni enemmän muhun ja sä et saanut sitä enää niin paljon, vai miten se sun mielestä sit meni? No siis mä en oikein tiedä. Tai siis se on tosi vaikea, koska mä olin kuitenkin niin nuori. Mä olin 4-vuotias, niin en mä oikein muista. No se on totta kyllä. Niin, kunnolla. Että kyllä mä muistan sitten, kun sä synnyit, niin kyllähän mä olin ihan koko ajan leikkimässä sunkaan prinsessaleikkiä, vaikka sä vaan makasit siinä jossain pinnasängyssä, en tiedä. Mutta siis niitä on kuvia, missä mä oon laittanut sulle joku kruunun päälle, kun oot ihan vauva. Ja mä oon ihan vaan... Hyväksynyt tilanteen. Joo, mutta lähdetään niistä asioista, mitkä on silleen niinku konkreettisia. Oliks nipsu, marsu vai hamsteri? Hamsteri. Hamsteri. No niin, mä oon kirjoittanut marsu, mutta... Anyway, hamsteri, joo. Mähän toivoin itse pienenä ihan sairaan kovaa jotain pupua tai hamsteria. Oikeesti? Tai marsu. Joo, siis mä olin ihan silleen mun porukoille, että mä haluaisin tosi kovasti. Joo. Ja sitten oli silleen, että ei me voida hankkia, kun meillä on koiria. Ja sit se vaatisi hirveästi huomioon, jotenkin silleen. Sit se pitäisi yöllä jotenkin hereillä ja kaikkea. Joo. Ei, mutta sit kun sä halusit, niin sit sä sait semmoisen hamsterin. Mä en tiennyt oikeesti, että sä oot halunnut myös. Mut siis, ei porukat mullekaan ollut heti silleen, että joo, vaan kyllä mun piti vähän neuvotella, mutta mä kuitenkin sain sen. Joo, multa se jäi silloin. Mutta en mä tiedä, ehkä mä en ole ollut niin sinnikäs siinä suostuttelussa. Niin. Toinen asia. Mä halusin pienenä tosi paljon trampoliinin. Mutta me porukat oli sitä mieltä, että se on liian vaarallinen. Ja jotenkin, että ne jos ei ole semmoiset suojat laittanut ympärille, että nekään ei ole ihan hirveän hyvät. Niin joo, mä en saanut trampoliinia, kun mä olin pieni. Ja sit kun sä halusit, niin sit sulle hankittiin semmonen ja siihen ei tullut mitään suojia. Ei tullut suojaverkkoja. No sä pääsit sit silloin hyppimään siinä. No joo, mutta se ei ollut enää niin hauskaa, kun mä olin jo sen verran iso, niin sit mä olin vähän silleen. Ja siinä vaiheessa mulla oli jo itsesuojeluvaistoa, niin mä en uskaltanut edes tehdä. Niin, ymmärrän. Mä muistin, kun me harjoiteltiin jotain volttia. Niin mä yritin opettaa sulle jonkun. Kyllä mä uskalsin tehdä, mutta sit mä niin monta kertaa lensin johonkin niin sen reunalle. Ei se sattu, niin siis ei. Oi ei. Joo. Joo, ne on semmoset niinku, mistä mä oon ollut jotenkin, en mä tiedä. No mut tulee siinä varmaan semmonen katkeruinen fiilis silleen, no et
miksi niinku mulle ei hankittu, kun mä pyysin, mutta kun toi pyytää, niin sit se oli silleen, että okei. Niin, että onko se jotenkin niinku tärkeämpi tai jotenkin, Niin. että niinku... Niin. Että mistä se johtuu. Niin, niinpä. Varmaan vähän semmoinen hämmennyskin just, että minkä takia. Joo. Mut ne ei ole jäänyt silleen niinku kalvamaan. Joo, hyvä. En vieläkin joka ilta itke itseäni uneen, kun mä oon silleen, Sonja sai trampoliin, niin kuin mä en. Jep, no hyvä. Joo, olen ihan niinku sujassa. Olet fine. Joo, mutta nämä ehkä just kulminoituu siihen tietynlaiseen niinku välittämisen tunteeseen. Ja sit yksi, mitä mä mietin sen kautta, että kun sulle esim. Voideltiin leivät valmiiksi aamulla tyyliin, kun sä olit vielä joskus yläasteellakin. Se on kyllä totta. Joo, ja sit mä aloin yläasteen lopulta tekemään kaikki mun ruuat itse. Siis, niin sit mä mietin tätä silleen, niinku, että jotenkin mä niinku, ja sit edelleenkin niinku mä jotenkin välillä, kun mä oon vaikka huomannut, että joku tekee ruoan jo niinku jollekin, niin mä oon vähän kateellinen siitä, että niinku sitä välittämistä tavallaan osoitetaan sillä, että tehdään vaikka ruoka valmiiksi. Niin sit kun sulle tehtiin aina, niin sit on vähän oli mulla aina vähän silleen, että ok, no mä teen sit ite. Niin, toi on kyllä kans hassua. Tai niin, mulla on ainakin semmonen fiilis pienenä, että sun piti ottaa tosi aikaisin vastuuta myös. Ja silleen, että mun ehkä ei oikeastaan. Niin. Tai just, että sulta niinku oletettiin, että joo, nyt sä nyt niinku hoidat itse. Ja sitten mulle ehkä enemmän tuotiin niinku valmiina. Ja sitten kun mä mietin jo silloin, kun sitä tapahtui, niin mulla tuli paha mieli sun puolesta. Eikä mä mietin just silleen, että niinku, et miksi Pinja niinku ei saa tällaista kohtelua. Tai silleen, että miksi mä nyt saan, että mäkin voisin sitten tehdä itse. Niin. Mutta en mä sitä sit myöskään oikeastaan sanonut. Toi on vähän vaikea myös silleen jotenkin. Mä tiedän. Jep. Niin, varsinkin niin pienen jotenkin niinku... Ei sitä oikein silleen tajuu. Niin. Jep. Niinpä. Toki mulla siihen liittyy jonkun verran myös syömishäiriö ja tommosetkin, mutta niinku... Niin. Mut silleen yleisesti. Silti kyllä siinä oli semmonen niinku kuitenkin ollut vaiheita, kun en ehkä olisi toivonut itse tekeväni ruokaa aina. Joo. Mutta niin. Tämmöiset asiat ehkä silleen just niinku siihen välittämiseen. Mulla niinku ei niitä liittyy. Vähän tähän huolehtimiseen ja niinku, tämmöiseen susta enemmän välittämiseen liittyvä homma on se, kun tää oli siis ihan jo aikuisiällä tapahtui se, kun sä olit yli ensimmäisiä kertoja menossa yksin jonnekin Helsinkiin tai jonnekin, Kuopioon tai Iihin tai jonnekin, missä sä nyt sitten lähit huitelemaan. Joo, niin äijä oli tosi paljon siinä vaiheessa silleen, niin kuin, että pärjääköhän se ja pitäisiköhän silleen jotain, niin kuin, että pitäisikö lähteä mukaan. Tai jotenkin silleen, niin kuin, oli tosi paljon silleen. Ei se mulle sitä sanonut kyllä. No, joo, se tosi paljon niin kuin, jotenkin, mä tiedän, huolehti siitä ihan hirveästi. Joo. En mä tiedä, onko se ollut munkin kohdalla sit samanlainen. Niin. Kyllä mä muistan, kun mä niinku sama-ikäisenä, ehkä jopa nuorempana lähdin tyyliin Helsinkiin vaan niinku ihan itekseni, kun mulla oli siellä jotain valmentajan treenejä tai jotain muita juttuja. Niin ei se ollut mun kohdalla mitenkään silleen, mutta se saattanut olla, mutta se ei ole, niin mä en vaan tiedä. Joo, koska musta tuntuu, että mullakin on ollut semmoinen fiilis, että ei ne ole niinku ollut huolissa ollenkaan. Että ne on ollut vaan se, että joo, mene vaan, että niinku, et ei kiinnosta. Että kyllä mä luulen, että ne on sunkin kohdalla puhunut sitä ehkä keskenään enemmän. Mutta on taas se niinku oletus ja jotenkin se mun käsitys. Niin kuin ei sitä ole tiennyt. Niin. Ei tiedä, niin. Kyllä nyt on hauska miettiä, miten nuorena me ollaan vaan hilpattu yksinään jossain Helsingissä. Legit, oikein. Siis silleen niinku, se oli kivaa. Se oli kivaa. Joo, ja silleen, mutta niinku... Et jos mä olisin vaikka vanhempi, niin mä en ehkä päästäisi silleen välttämättä. Niin, mutta toisaalta se on ollut myös kiva, että meihin on luotettu niin paljon. Joo, että on meillä ollut luottoa oikein, sitten on uskottu, että pärjää. Joo, ei ole ollut kyllä semmosia helikopterivanhempia, että olisi joka asiasta ollut. Ei. Joo, kyllä. Toi yksi kysymys silleen, että miltä tuntuu olla kateuden kohde. Niin, mä just mietin sitä samaa tähän, niin kuin, että
kun joskus, tai siis ajatellaan just sitä, niin kun me mietittiin siinä, että et minkä takia niin on vaikea olla kateellinen. Että tuntuu siltä, että olisi jotenkin paha ihminen tai jotenkin silleen. Niin tuntuuko susta silleen, kun mä sanon, että mä oon ollut vaikka kateellinen hamsterista, niin tuntuuko susta siltä, että mä oon jotenkin paha ihminen ja mä niin kun haluan sulle pahaa ja on niin kun jotenkin katkera siitä, että sä nyt saisit tämmöisiä juttuja ja mä en. Niin kun, että tavallaan miltä tuntuu olla kateuden kohteena? No ei se kyllä tunnu ainakaan siltä, että sä olisit paha ihminen. Enemmänkin mä oon silleen, ai oikeesti että niinku ehkä tuollaisista asioista on just enemmän silleen, että okei, mä ymmärrän siinä iässä, että miksi on ollut kateellinen, mutta että et sä nyt oo paha ihminen, jos sä oot noista ajatellut silleen, että miksi mulla ei oo. Mutta ehkä silleen yleisesti, miltä tuntuu olla kateuden kohde, niin toisaalta siinä tulee semmoinen tietty semmoinen imarreltu fiilis. Mutta sitten toisaalta ainakin mulla tulee vähän just semmoinen niinku huono fiilis sen toisen puolesta, että no, niinku, älä oo kateellinen. Älä nyt vaan oo kateellinen. Ei, mutta silleen niinku, että ei sun tarvii, teikö, että miksi sä oot niinku mulle kateellinen, joka toisaalta, niin, en mä oikein tiedä mistä se kumpuaa, että on silleen, että no miksi nyt oisit mulle kateellinen? Teikö, että ei sulla ole niinku syytä olla. Niin, mutta siis mulla on ihan toi sama ajatus, että jos sä oot mulle silleen kateellinen siitä, että mä oon vaikka menestynyt koulussa niin hyvin, niin sit mä oon vähän silleen, että miksi sä oot kateellinen, koska se oli aika perseestä. Niin kuin, että tavallaan, että joo, se oli kiva saada niitä hyviä arvosanoja. Ja sä sait arvostusta muilta ja hyvää palautetta ja tällaista. Joo, mutta sit niinku se kokemus, mikä siitä jäi, niin ei se niinku kaiken kaikkiaan, niin en mä niinku näe, että niinku, siinä olisi mitään ihailtavaa tavallaan, vaikka mä oon tavallaan, niinku, on tosi outo, että mä en näe, että siinä olisi mitään ihailtavaa. Ja mä olin sullekin vähän silleen, niinku, kun sä vaikka menit lukioon, mä olin ihan silleen, että älä please lähde sille linjalle, millä mä menin. Mutta sit tavallaan mä oon tehnyt sitä niinku ylisuorittamista ja sitä kaikkea sen takia, että mä saisin sitä ihailua ja hyväksyntää. Just se, ja sit kun mä näin, että sä saat sitä, että kaikki kehuu sua, niin mä olin tiedätkö silleen, että mäkin haluun Niin sit siinä rupes puntaroimaan silleen, että no, että munkin pitää tehdä sit samalla tavalla kaikki. Toi on varmaan, tiedätkö, silleen, niin kuin, etenkin kun me ollaan vähän silleen samantyylisiä kuitenkin, niin sen tulee ehkä herkästi se, että sun pitää mennä samoja polkuja kuin me jotenkin. Joo, siis multa on kysytty monta kertaa vaikka, että no meinaatko aloittaa bikini-fitnessin? Menetkö kisaamaan? Sitten mä oon silleen, varsinkin kun sä oot aloittanut salilla käymisen. Jep. Niin mä ymmärrän sen, miksi ihmiset kysyy, koska silleen ne tuntee sut ja ne tietää, mitä sä teet. Mut sit mä oon ollut vaan silleen, että no ehkä se ei ole ihan mun juttu, että mä nyt tykkään urheilla muuten vaan. Niinku, mut se on taas hauska, että mulla ei ole niinku ei kukaan kysy multa, että ootko aloittamassa jotain K-pop-tanssiryhmää silleen niinku, miksi? Jep. Mut ehkä se nähdään just silleen, että niinku isosisko ja pikkusisko, niin silleen, että pikkusisko sit tulee niitä jalanjälkiä. Niin. Ehkä. Ja tavallaan ootko sä niinku jonkun verran tullutkin, että esimerkiksi joku musikaaliharrastus. Joo, siis ehdottomasti. Joo, ja se meinasi alkaa soittaa pianoa, mä olin siitä ihan silleen, että ei. Että jos Soni alkaa soittaa pianoa, niin mä en ala soittaa, koska mä niinku halusin sen itselleni. Joo, mä muistan, oli tällaisia juttuja, että mä halusin tehdä samaa kuin sä, ja sit sä olit silleen, ei käy. No kun just se, että mä haluan, että mulla on jotain omaa. Joo, mä ymmärrän, että sä et halua, että mä oon sun klooni. Kun sä muutenkin seuraat mua kaikkialle. Niin, ja meillä oli jotain samoja vaatteita. Ja niin, ja meillä nyt se on toisaalta oli vaan söpö. Se oli kyllä söpö, niin. Joo. Mut joo, se musikaali oli mulle kanssa aika niinku silleen, kun se oli niinku mun juttu kanssa, niin sit sä tulit musikaaleihin. Ja me oltiin samassa musikaalissa vielä. Joo, mä ymmärrän ton. Ja se oli mulle, kyllä. Ja sit kun mietitään vielä näitä kateusjuttuja, mä ehkä huomasin, että mä oon vähän siinä kateellinen, kun sä olit niin jotenkin pitempään musikaaleissa. Sä ehdit olla paljon niin kuin enemmän musikaaleissa, niin kuin sä olit monessa eri projektissa mukana, jossa mä en ollut. Mä en ollut niin kuin lukumäärällisesti niin monessa mukana. Totta. Niin mä olin jotenkin silleen vähän, mä en tiedä minkä takia mä olin kateellinen, mutta mä olin jotenkin vähän silleen... Ehkä siinä tulee semmoinen fiilis, että kun sä oot vanhempi, niin sun pitäisi olla enemmän niissä. Niin. Mutta siihenkin kyllä vaikutti se, että sitä ikärajaa esimerkiksi laskettiin, että mä sain tulee 4. Totta, mä sain vasta 6. Niin, ja tälleen. Tai oisin ehkä saanut jo 5. mutta kuitenkin. Niin.
Joo, nelosluokalla oli vaan semmoinen teatterikerho meillä. Okei. Joo. Mutta ei ollut semmoista musikaalimahdollisuutta. Joo, mä ymmärrän ton. Et sit kun mä olin kutosluokalla, niin sit perustettiin se ranttali. Niin. Niinku lasten. Niin olikin. Joo. Ja siis se heppaharrastus. Siis kun... Mä olin siis kova heppatyttö. Joo. En ole vielä sitä tuonut tässä podissa ilmi, mutta siis Joo, mulla oli keppareita joo. ja sit mä kävin sen verran tallilla, mitä mä pystyin. Sä ratsasit niinku oikeesti ja sä tiesit paljon, sulla oli huone täynnä heppajulisteita. Joo, ja mulla oli paljon heppatietokirjoja. Joo, mä luin niitä tosi paljon. Ja tämmönen autismi, kun mä johonkin asiaan keskityn, niin sit mä vaan uppoudun siihen. Joo. No siis ei oikeesti oo. Tää on nyt taas tämmöstä tämmöstä niinku nimikkeiden väärinkäyttöä. Joo, kuitenkin. Mut niin. No mähän en ollut oikeastaan ikinä silleen kiinnostunut hevosista oikeesti. Mut mä ajattelin, että mä niinku haluun olla, koska säkin oot. Ja sit, että se olisi sit meidän yhteinen harrastus. Että sit me voidaan tehdä sitä yhdessä. Koska esim. Meillä jäi vaikka jotkut Barbie-leikit. Ne loppu, tiedätkö, kun sä et vaikka enää halunnut Ne loppu aika nopeasti, koska niin. se niin mä kasvoin siitä niin nopeasti ohi. Niin sit musta tuntuu, että mä haluaisin, että meillä on joku yhteinen juttu. Niin sit mä esitin aina, että mä haluan niinku ratsastaa keppareilla. Se oli oikeasti hauskaa. Mä tykkäsin siitä, mutta mä vähän pelkäsin oikeita hevosia ja se ei niinku ollut ihan mun juttu. Onko sä koskaan ratsastanut? Mä oon, mutta en salee silleen yksin. Että siinä on aina ollut joku taluttaa tai vieressä. Mä muistan kanssa, että siitä on ehkä jotain kuvia, kun se ollaan issikalla silleen. Joo, ja mä oon ollut mun mielestä lukioaikana yhden kaverin kanssa olin myös. Niin olikin, joo. Mutta en muuten ole ikinä ollut semmonen. Mut keppareillahan sä vedit, Joo. paitsi sit kun se... Nyt alkaa naurattaa etukäteen, mutta siis sä teit sitä, että sit kun me hypittiin esteitä, niin sit se keppari oli vaan tiellä ja sit sä heitit sen vaan Joo, kun pois. mulla meni hermot, niin mä löysin kepparin maahan ja hypin vaan itsekseni. Niin, ja sit sä ihmettelet, että miksi mä en antanut sulle niitä hienoja keppareita, jotka oli valkoisia. Mulla oli vaan sukkakeppihevosia. Totta kai, se oli hieno sukkakeppihevonen, mikä Se oli oli. kyllä, ja mä kyllä arvostin sitä, että mä sain edes niinku jonkun. Ja sä pidit mulle kunnon teoriakokeita ja kaikkea, että mä kyllä olin sit ihan hyvä. Loppujen lopuksi. Joo, mutta se oli vähän, kun mä tiesin, että tai siis se vähän huoku siitä, että sua ei ihan hirveästi kiinnosta. Niin sä olit vähän silleen, Säkäkorkeus. Tiedät, hei mikä on. Tiedän. Joo. Joo, nää oli. Joo. Mut just semmosesta niinku... Niin, tässä ehkä just tulee se ilmi, että miten on vaan kateellinen sen jotenkin toisen ihmisen niinku onnellisuudesta. Ja kaikki, mitä itse jotenkin ajattelee, että liittyy siihen onnellisuuteen. Niinpä. Ei kaikki niinku... Mä nyt vähän tässä mietin, että julkaiseks mä tämän jakson nyt tällä viikolla vai ensi viikolla, koska mulla se seuraava jakso on onnellisuusjakso. Niin mä luulen, että tää menisi aika hyvin silleen, tiedätkö, että nyt tää ja sitten seuraavalla viikolla se onnellisuus. Niin päästään siihen, että mistä se onnellisuus oikeasti tulee, mutta siis ihmismielihän niin kuin on aika huono ennustamaan, että mistä saadaan onnellisuutta. Että voidaan olla silleen, että no sit kun mä saan sen 10 siitä kokeesta, niin sit mä oon onnellinen. Niin. Tai sit kun mä onnistun tossa jutussa tai saan ton jutun. Niin. Ja sit kun sä saavutat sen, sit se ei tunnukaan onnelliselta. Tai sulla ei oo semmonen fiilis. Se on hetken aikaa kiva, mutta sit on niinku... Jep. Mutta samahan voi siis olla ihan jo ihmissuhteissakin. Että jotkut ihmiset voi olla parisuhteessa tosi kateellisia. Ja sit oikeesti kyllä hyvä parisuhde voi siis niinku... Ja siis varmasti niinku ainakin itse voin allekirjoittaa, että hyvin niinku lisää semmoista onnellisuutta ja tälleen. Mutta ei se ole mikään semmoinen taikakeino, että jos sä oot onneton, niin sitten kun sä pääset vaan johonkin parisuhteeseen, niin sit susta tuleekin onnellinen. Ei niin, jep. Ja sit musta tuntuu just, että ihmiset ajattelee usein, jos niillä ei ole kumppania tai ne on sinkkui, että ne ajattelee, että okei, nyt noi kaikki, ketkä seurustelee, että ne on tosi onnellisia. Ja koska mulla ei ole ketään, niin mä oon onneton, että munkin pitää niinku löytää joku. Ja sitten jos löytääkin jonkun, ja sit se ei olekaan semmoista, mitä mä kuvittelin. Niin sit se on ihan silleen, että mitä tää on. En mä ole onnellinen. Mä en tilannut tätä. Niin. Next. Niin. Joo, jep. Niin just mietin tätä, niinku, että tavallaan ihmiset on oikeasti niinku kateellisia siitä onnellisuudesta. Niin on. Ja sitten tavallaan niistä tekijöistä, mitä itse uskoo, että se onnellisuus, niinku mistä se rakentuu. Niin. Et kyllä, joo. Jep. Mut niin, mä en vielä vastannut siihen, että miltä tuntuu olla kateuden kohteena. Mut siis tavallaan mulla on vähän se sama fiilis kuin sullakin. Että mulle tulee vähän just semmonen, että
miksi sä oot kateellinen tästä. Joo. Eihän tää niinku... Ei tää on niin silleen upeata. Niin, että tää on niinku oikeasti aika huono asia, niinku, että ei tästä ole niinku syytä olla kateellinen. Joo. Mä kuulin vaikka lukioaikaa just sitä, että niinku joku mun kaveri oli silleen, että voi kun sä näytät siltä, että kun sä vaan onnistut kaikessa. Että sä niinku jotenkin silleen, se näyttää tosi helpolta sulle, ja mä olin vaan silleen... Tietäisitpä vaan. Mä olin ihan semmoisessa niinku uupumuksen partaalla, että mä en lukiossa oikeasti olin silleen, että ei niinku... Että mä pelkään, että jonain päivänä mun aivot ei vaan niinku enää toimi. Että oli niin jotenkin loppu. Niin sit siinä vaiheessa, kun joku tulee silleen, mä vaan ihailen sitä, mitä sä vaan niinku onnistut kaikessa. Mä olin ihan silleen, mitä jos et ihailisi? Joo, ja mulle sanottiin usein sitä, että ne ihailee, miten sulla on niin hyvä itsekuri silleen fitneksen suhteen, etenkö dieettien suhteen. Kaikki oli silleen, että en mä ite pystyisi tohon, että niinku, et en mä pystyisi olemaan tollasella dietillä. Niin sit tohon oli ite tosi vaikea aina vastata niinku sun puolesta. Aina silleen, että no niin, että kai se sitten nauttii siitä. Tai... Kai se nauttii siitä syömishäiriöstä sitten. Niin, nimenomaan. Ja tavallaan nautinkin, mutta se oli just se kuviteltu kontrolli. Niinku, tavallaan se toi jonkunlaista kontrollin tunnetta ja rauhaa. Mutta eihän se nyt oikeasti ollut semmoista nautinnollista. Ei todellakaan. Mutta joo, noi on hyvin vaikeita asioita. Niin on. Joo. Mutta se on paha just, jos joku on kateellinen jostain sun luonteen piirteestä. Niin tohon on jotenkin vaikea sit vastata aina. Et kun sä et voi vähän niinku antaa sitä toiselle tälleen näin. Niin sit oot vaan silleen, no joo, okei. Kiva. Kiitos Kai. Niin silleen, niin. Thanks, I guess. Jep. Mutta niin, onko sulla ollut kateellinen kukaan sun luonteenpiirteistä? Musta tuntuu, että kukaan ei ole ainakaan varsinaisesti sanonut, että on kateellinen niin kuin jostain. Että ei tule ainakaan niin kuin mieleen. Niin, koska mun mielestä harvemmin ehkä ollaan kateellisia luonteenpiirteistä. Niin, sitä ainakaan sitä sanotaan. Niin. Ehkä mä oon ollut kateellinen vähän. Kun se ei ollut semmoista niinku tiettyyn ihmiseen niinku kohdistuvaa kateutta, niin en mä tiedä, voiko puhua edes kateudesta. Mutta me tavallaan yhdessä terapiakerralla puhuttiin askeettisuudesta ja sitä, että onko se mun arvo. Niin terapeutti kysyi jotenkin sitä, että ihailet sä semmosia ihmisiä, jotka on askeettisia? Ja sitten mä olin vaan silleen, en. Mikä on askeettinen? Okei. Askeettinen on siis semmonen, joka... Siis mä oon kirjoittanut jakson askeettisuudesta. Aha, okei. Joo, se tulee kyllä, mutta sitten. Askeettisuus on siis semmonen niin kuin... mitä mä nyt hatusta vetäisin sen määritelmän. Tavallaan kieltäydytään semmosista nautintoa niin kuin tavallaan semmosista... Se on vähän niin kuin hedonistisuuden niin kuin vastakohta jollain tasolla. Että tavallaan semmoista yksinkertaisesti jotenkin karusta vähän niin kuin elämästä. Mutta kun sä sanoit just, että... Tai kun se sun terapeutti on kysynyt, että ootko sä ollut kateellinen semmosille. Toisaalta mä ehkä oon. Niinku joskus, tai mä mietin silleen, että no toi ei vaikka niinku tarvii mitään juttua, että se on niinku onnellinen, sille vaikka riittää jotkut tietyt jutut. Niin ehkä toisaalta silleen. Mut joo, jatka sitä sun. Mut jos se on, kyllä, jos se on niinku onnellinen siitä. Niin. Mut tavallaan mä vaan niinku jotenkin pelkkää sitä askeettisuutta mietin. Niin. Että niinku ihaileks mä semmoista elämäntapaa tavallaan. Niin mä oon silleen, että no en oikeastaan. Niin. Että niinku enemmän mä ihailen semmoista ihmistä, joka kykenee silleen niinku nauttimaan tavallaan elämästä niinku tässä ja nyt. Ei semmoista niinku täysin semmoista niinku hetken mieli hyvän niinku perässä menemistä, mutta lähinnä semmoista niinku, että osaa nauttia asioista. Joo, niinku että ei pidättäydy kaikesta. Niin, no kun just se, ehkä se pidättäytyminen on hyvä sana tähän askeettisuuteen. Niin tavallaan, mutta sit mun koko elämä oli askeettista. Niinku tosi semmoista, tiedätkö, rajoittunutta. Miltä se tuntui? No siis semmoiselta harmaalta myös. Siis semmoista, tiedätkö, kun sä vaan niinku suoritat päivästä toiseen, niin kun ne päivät alkaa sulautua keskenään. Ja se on vähän semmoista niinku... Ei oikein saa mistään semmosia väripilkkuja. Niin, että se vaan niinku on semmoista. Niin
vähän semmoista. Joo. Mutta sitä vaan meni silleen, että no sit tulevaisuudesta tää tuntuu kivalta. Niin, että sit mietti vaan tulevaisuuden kannalta, että mä nyt teen tän, että sit tulevaisuudessa on kivaa. Joo, mutta kun se ei koskaan tullut, että koska sitä aina tulee niitä asioita, mitä voi tehdä niinku tulevaisuutta varten. Niin tavallaan se tulevaisuuden kiva ei koskaan niin se tulevaisuus vähän niinku pitkittyy. Niin. Se jää, joo. Koska tavallaan koskaan ei ole huominen. Ei niin. No nyt me ehkä poikettiin vähän tältä kateuslinjalta. Katon kelloa, että me ollaan kyllä höpötelty ihan nyt kunnolla tähän jaksoon, mutta toisaalta ihan kiva. Mä ajattelinkin, että tälleen kun tulee joku toinen tähän höpöttelemään, niin se saattaa vähän lähteä yleensä vähän sivuraiteille ja tälleen, mutta aika hyvin me ollaan kuitenkin aiheessa kateus pysytty. Kyllä mä sanoisin, joo kans. Mä oon kirjoittanut mun muistiinpanoon, että katsotaan mitä hauskoja loppusanoja me tähän keksitään. Joo, mä luin kans silleen. No, katsellaan. Katsotaan. Mä oon tämmönen tunnettu koomikkoni. Kyllä. Joo. En oo siis ikinä pitänyt itseäni mitenkään hauskana ihmisenä. Sä oot. Ihan kiitos. Musta tuntuu, että meillä on tosi samanlainen huumorintaju. Tai me noudataan niinku yhtä tyhmille jutuille. Joo, no se voi johtua vähän kasvatuksesta. No, joo, veikkaan kanssa. Tai musta tuntuu, että välillä jos sä sanot jotain, niin mä oon silleen, että mä oisin voinut sanoa ton tismalle sama asia. Joo. Ja sit joskus, kun no esimerkiksi just yksi Insta-riili, se Cherry Lady, me naurettiin sille sit Nikon kanssa aivan järkyttävästi. Ja mä nauroin sille vielä enemmän, mä vaan itkin ja nauroin, kun se oli niin hauska. Ja sit kun mä oon näyttänyt sitä ihmisille ja jakanut, niin mä laitoin siis mun IG-story. Ja sit kukaan muu kuin sä ei ollut silleen niinku tää on maailman hauskin. Joo, mitkä silleen, what the... Niin vähän silleen, mikä tässä on tää juttu. Niin just se, että musta tuntuu, että meillä on hyvin samantyylinen tää huumorintaju. Jep. Ja sit kun se on just vähän semmonen, että pitää miettiä, missä seurassa ihmiset tajuu sitä. Joo, ei voi ihan sanoa kaikkea kaikille. Joo, ei. Mutta ehkä semmoista vähän tilannetaju on. Joo. Ja sit joskus mä heitän jotain sarkastista juttua ja sit muut ihmiset kattoo sille, mitä? Mitä? Joo, ei mitään. Joo. Joo. Mut niin, että ehkä nämä hauskat jutut nyt on tää... Käykää etsimässä se Cherry Lady. Varmaan, ymmärrätte siis. Joo. Good luck etsiessä se, kun mä oon vaan sanonut tän verran siitä. Joo, ehkä se toimii meidän hauskoina loppusanoina. Joo. Mitä meille jäi tästä jaksosta nyt käteen, niin kateus ihan jees juttu. On. Joo. Pohjaa siihen, että ootko sä onnellinen ja haluaisit sä olla onnellinen ja mitkä asiat sä haluaisit, että tekis sut onnelliseksi. Ja se, että Sonjalla oli hamsteri ja mulla ei. Traagista. Niin. Mutta joo, kateus on ihan validi tunne ja kaikki varmasti tuntee sitä ainakin jossain vaiheessa elämää. Ja se on hyvä, jos oppii sen silleen sanottamaan ääneen. Niin, ja jotenkin musta on silleen jotenkin hirveän hyvä, tai jännä silleen niin kuin tälleen kasvotusten sanottaa se, koska harvoin menee sanoa sille ihmiselle, jolle on kateellinen, että mä oon nyt kateellinen sulle. Joo, varsinkin jos se on vähänkään silleen puolituttu tai joku, niin ei ikinä. Niin. Että sun kanssa silleen vähän helppo lähteä siihen. Ja me ollaan ehkä vähän tätä niinku sivuttukin. Niinku, olemme varmaan joskus mutta ei ehkä näin syvällisesti olla puhuttu. Ei olla. Mutta siis en mä varmaan koskaan ole muuten mennyt sanomaan. Siis mä en ole varmaan sanonut ikinä kenellekään muulle, että mä olisin kateellinen, vaikka mä oon. Niin. Mietin, kun menisit tuolla kadulla vastaan silleen, hei mä oon ihan todella kateellinen sulle, kun sulla on noin hyvä pylly. Niin, että hyvät sulle. Kerro sun rutiini. Kerro sun treenivinkit. Jep. Joo. Niinpä. Mutta kiitos tosi paljon, kun sain tulla tänne. Oli kivaa. Kiva, että tulit. Ja odotan tulevia jaksoja innolla. Joo, katsotaan, jos me löydetään joskus tulevaisuudessa vielä jotain jaksoja. Joo. Yhdessä mä luulen, että meillä olisi paljonkin kyllä varmasti jaettavaa. Puettavaa. Ei, mikä se on? Puittavaa. Puittavaa, joo. Puidaan täällä, puittavaa. Niin joo, mä luulen, että tää jakso oli tässä. Sä ehdit hyvin luennolle ja syömäänkin ennen sitä. Yeah. Nori hienosti nukahti tähän syliin tämän höpöttelyn seurauksena. Oli ilmeisesti sen verran tylsää. Joo. Me laitetaan täällä
pillit pussiin ja pussi kiinni ja avataan sitten seuraavan kerran, kun tänne joku mun kanssa tulee höpöttelemään. Kyllä. Joo, on tässä vähän ehtinyt jo ihmisten kanssa puhumaan, että ketkä vois tulla tänne. Ja hyvä. Toki, jos nyt joku tätä kuuntelee ja haluaa tulla, tai on joku aihe mielessä, mistä haluaisi tulla kertomaan ja jakamaan, niin ehdottomasti täällä on mikit valmiina ja, voin tarjota hirveän hyvää vettä. Vaikka Sonja toi tänään omat vedet. Minä toin omat vedet varmuuden vuoksi. Ehkä kahvitkin voi kiittää. Kyllä. Joo. No niin, kiitos. Kiitos. Kiitos.